Moro. Täällä ollaan tällä ruislohkolla, mitä on aikaisemmissa jaksoissa käsitelty, mutta tässä jaksossa tästä nyt ei tänne enempää. Toi. Sieltä pitäisi Hanneksen olla tulossa katsoa vähän, mitä kasvinsuojeluhommia vielä tehdään. Pikkasen on tuossa jo aloiteltukin ja katsotaan millain jatketaan, mutta ei tässä mitään kuivuutta kummempaa. Tervetuloa mukaan. Morjesta! Moro! Mitäs tänne Iso Eskolaan kuuluu? Ei mitään, kuivuutta kummempaa. Vettä saisi ruveta pikkuhiljaa tulleen. Just. Vähän verottamaan kasvustoja. Tää näyttää hyvälle. Mitäs täällä oikein löytyy? No tässä on kauraa, että tuolla toisen reunsapelto on ensin skottia ja sitten tää on avenue kauraa. Ja sitten tähän on kylvetty kerää ja kasveja ensimmäistä kertaa mun aikana, niin, tai ikinä. Siinä kauran kylvön jälkeen tuli semmoinen ajatus, että kun oli luvattu aika kuivaa keliä, niin varmaan tarvitsisi jyrätä. Ja sitten ajattelin, että kun ei kunnon jyriä ole, niin että sama vaikka jyräisin sit kylvökoneella, kun siinä on kahdet pakkeripyörät. Ja sitten kun ajattelin, että sillä jyrää, niin sitten tuli mieleen, että nyt on hyvä hetki koittaa kerääjäkasveja, kun ne saa kylvettyä. Ja mun oli sitten toisesta säiliöstä tuli pelkkää apilaa ja toista raiheinää ja ne huiskittiin tai puhallettiin sit tähän pintaan vaan ja sit pakkeripyörästä pikkasen niitä tietysti sekoitti, mut nyt on ollut niin kuivaa, että ei ole varmaan 3-4 milliä tullut tämän kauran kylvön jälkeen, niin ei täällä oikein oo kerääjäkasvit vielä lähteneet itämään eikä rikkaruohojakaan vielä ihan hullumaisesti oo. Joo, mutta hyvännäköinen jyräysvaikutus sinänsä, hienontunut, että estää haihtumista sinänsä varmaan. Niin, joo, mielenkiinnolla odotan, että miltä tämä sitten syksyllä näyttää, että tuleeko tänne mitään. Ja tähänkin on niinku tarkoitus, nyt kun tukiehdot sallii kerääjäkasvin jälkeen laillisesti ajoissa kylvää syysviljaa, niin varmaan syysvehnää sitten koittaa, mikäli kelit on suotuisat vaan. Niin. Sehän kuulostaa hyvälle suunnitelmalle. Joo. Lähdetään me katsoa sitten kevätvehnäpeltoa seuraavaksi. Joo, ei mitään, lähdetään sinne vaan. Joo, nyt me ollaan täällä Kalispeero kevätvehnäpellolla. Joo, hyvällehän tää näyttää tasasta. Mikäs sulla on täällä suurten satojen salaisuus? Onks suuri kylvömäärä? No en tiedä, kyllä mä oon niinku pyrkinyt kylvämään hiukan tiheämmäksi valmiiksi, kun sit, varsinkin kun ei ole, jos ei ole otolliset olosuhteet alussa, niin kevätvehnässä ainakin tuntuu täällä päin, niin versot jäävä melkein tulee matiin, että se on siemen ja tähkä, kun kylvää käytännössä, niin sillä nyt ehkä pikkasen saa sit jossain tapauksessa pelastettua, mutta nyt näyttää, että täälläkin rupeaa jo aika kuivaa olleen, että vähän on ruvennut jo alalehde kellertymään. Eli tiheys on tässä tapauksessa ollut? Se on noin 800 hiukan karvan alta. Joo. Ja tälle on tehty jo toimenpiteitä. Onko mitä käsittelyitä? Joo, tästä ajettiin tässä viikkoaikaa niin rikkaruohot tuulerilla ja sitten laitoin tomahaukkia kaveriksi, että saa sitten resistenssi vesiheinäänkin tehoa. Ja sitten meni samalla komeettia, tautiainetta ja sitten vähän triatsolia kaveriksi. Sillä tarkoitus saada sillä stropillani viherrytys ja tämmöistä kuivuustressiin apua, mutta en tiedä onko hiukan myöhässä siinä jo, että olisiko hiukan aikaisemmin ollut tarvinnut ajaa. Mutta. Joo, ja sitten oli rikka-aineiden joukossa tankkisoksessa, niin hiveeniä ja sitten lisäksi tähän on ajettu erillisellä tankillisella Bionutrian semmoinen hiveravinne testiohjelman ensimmäinen osuus, mutta siitä varmaan kerrotaan lisää myöhemmin. Onko tulevista kasvinsuojelukäsittelyistä muita ajatuksia, mitä on tulossa sitten? Kyllä mä luultavasti tähän teen tähkä
tautitorjunnan. Et jos sillä sit saisi hyvää kokoa vähän isommaksi ja pidemmän yhteyttämisajan. Niin. Just. Onko sulla ainevalintoja tehty sen suhteen, että mitä on? No ei nyt sillä lailla, mutta mä oon vehnälle aika paljon käyttänyt sitä Priaxorin power-pakkia, että toi noin. Sitä mulla nyt jemmassa onkin niin kuin silloin ekassa jaksossa katteltiin. Niin. Aivan, joo, se on tehokas ratkaisu. Siinä löytyy tosiaan stropia, niin kuin sanoit, että viherryttää hyvin ja joo, pitää kasvuston elinvoimaisena pitkään sitten ja resistenssien hallintaa hoidossa. Niin joo, joo, joo. Joo, niin me ollaan täällä syysvehnämaalla ja siinä sun puolella on Iparraa ja täällä on si Skagenia. Et varmaan rupeaa pikkuhiljaa olleen tähkätautitorjunnan aika. Joo, nämä on kyllä tosi koven näköisiä laihoja, mitä sulla täällä on. Että palaaja olisi kyllä osuva valinta sinänsä. Et siinä on PASFin uutta revysol-tehoainetta, joka torjuu erittäin tehokkaasti siis syysvehnän harmaa laikuja, montaa muuta tautia. Sinällään pätevä kevätvehnällekin. Ja sitten tosiaankin niin kuin pyraklostropiini on toisena tehoaineena, jossa on siis viherrytysvaikutusta ja se erilaiset fysiologiset vaikutukset myöskin kuumaa ja kuivuutta jeesaa. No, selvä homma. Varmaan. Sitten ruiskua perään ja hyökätään kasvustoon. Ei se väärin ole, hei. Nähdään sitten tulokset puintijaksossa. Joo, no, ei mitään. Koitetaan muistaa ottaa video. Oikein. Tervetuloa tänne rakennustyömaalle. Täällä on hakelämpökeskusta tehdään. Tässä on hakevarasto. Siellä on tankopurkain tuolla väliseinällä ja sitten täältä pannukopista löytyy Alpha Flamen 800 kilowatin hakepannu ja on tarkoitus irtaantua tämän kuivurin osalta fossiilisista polttoaineista ja tämän piti tulla jo viime syksylle kuntoon, mutta jäi tulemati ja nyt sitä on tässä puuhasteltu ja tarkoitus on vakaasti ensi syksynä niin, tai tulevana syksynä kuivata viljat tässä kuivurissa hakkeella. Mut ei mitään, kiitos kun katsoitte jakson ja palaillaan taas. Moro!